Terve ja tervetuloa matkalle rumpujen maailmaan. Mä oon täällä haastattelemassa Salmisen Jarja. Terve vaan, terve vaan. Ja ollaan täällä Jarin hienossa, onko tämä treenikämpä vai onko tämä studio vai onko tämä molempia? Tämä on molempia, eli siis kutsun työhuoneeksi. Ollaan Jarin työhuoneella siis. Ja täällä vähän käydään läpi tätä äänityshommaa sulla, miten tämä on täällä onnistunut ja sujunut ja myöskin tätä tilaa vähän niin kuin tässä käydään läpi. Ja sitten tietenkin se tärkeä juttu, että mitä Jarille kuuluu? Mites on mennyt nyt? Oikein hyvin, kiitos. Tässä ihan mainiosti, että nythän tässä kun kesä koittanut, niin keikat on lähtenyt taas pyörimään oikein runsain mitoin. No niin. Onko sulla omien bändien kanssa, niin kuin lähinnä näiden isojen bändien kanssa tulossa? No itse asiassa tämä kesä on sillai vähän erilaisempi kesä mulle, että sekä Anna Puu että Poets of the Fall tekee vaan semmoisen määrätyn määrän keikkoja. Eli vähän vähemmän on noita isoja bändejä ja aika paljon enemmän sitten on ihan tuommoista cover-hommaa. Ja sitten Tampereella on vielä yksi kesäteatteri, mikä työllistää sitten Viikin saaressa siellä sitten koko kesän. Okei, ai siellä on joku kesäteatteri. Siellä on kesäteatteri, joo. Siellä on ollut vuosikaudet, joo. Olenkin käynyt siellä. En kesäteatterissa, mutta Viikin saaressa. Joo, kyllä. Hieno paikka. Joo, se on kyllä. No mennäs vähän sillä taaksepäin ajassa, kun tämä oli kuitenkin kaikkia kovin koskettanut tämä korona-aika, niin miten se sun kohdalla tapahtui? Eli keikat loppu ja mitäs sitten? Joo, keikathan loppui silloin ihan seinään. Et käytännössä meillä oli niin, että meidän piti Anna Puun kanssa lähteä pitkälle konserttiselle kiertueelle ja torstaina illalla oli tommoset kenraaliharjoitukset Hyvinkään salissa ja perjantaina piti alkaa se kiertue siitä salista. Ja torstaina kun roudattiin kamoja sisään, niin meidän miksaaja soitti tämän pääministerin tiedotustilaisuuden sieltä PA:sta. Ja siinä tiedotustilaisuudessa sanottiin tästä, että koronavirus on nyt rantautunut Suomeen ja jotain rajoitustoimia ruvetaan heti ottamaan käyttöön. Ja sittenhän siinä kävi niin, että siinä ennen puolta yöltä torstai-perjantain välisenä yönä, niin Anna laittoi viestiä, että kiertue on peruttu, että käykää hakemaan kamat pois. Elikkä ne loppui kuin seinään käytännössä. Että se oli aika tyly hetki kyllä, siinä vähän epäuskoisena muutama päivä meni, että mitäs tässä nyt oikein tulee tapahtumaan. Niin. Ja sitten kun ajattelee sunkin uran aikana, niin koskaan ei ole tietysti kenenkään mukaan. Ei kenenkään. Kyllähän tämä semmoinen sukupolvikokemus on, että eihän tällaista ole sitten sodan jälkeen tämmöistä sulkutilaa oikein tässä maassa ollutkaan. Aivan. No mites se sitten niinku siitä eteenpäin jatkuu? No mulla oli jostain kumman syystä semmoinen jonkinnäköinen etiäinen ollut takaraivossa, että jossain vaiheessa voi olla, että tarvii jotain muutakin vähän miettiä sen soittamiselle sitä elantoa. Ja mä olin sitten muutama kuukausi aikaisemmin, eli edeltävänä syksynä käynyt ajamassa tommosen kuorma-auton kuljettajan ammattipätevyyden. Myöskin sen takia, että monet keikka-autot, niin ne on kuorma-auto rekisterissä ja sitten jos tietyt pykälät täyttyy, niin täytyy olla toi ammattipätevyys, jotta niitä saa ajaa. Mm. Ja no siinähän kävi sitten sillain, että mietin hetken aikaa kotona, että jäänkö ansiosidonnaiselle ja luonto ei anna sen verran myöten, että mieluummin mä teen jotain ja sitten saan siitä palkkaa, niin olisikohan siinä 2 viikkoa sitten mennyt, niin mulla oli postin liivit päällä ja ajelin tuolla lääkekuljetuksia kuorma-autolla ympäri pääkaupunkiseutua sitten. Siinähän se meni mukavasti, koko kesä meni siinä ja sitten syksyllä hetken aikaa keikkailtiinkin tai siinä oli jotain hanttihommia ja sitten taas jouluksi takaisin sinne postille. Ja no sitten mä sain tosi hyvät apurahat, että kiitos vaan Taike ja Musiikin edistämissäätiö, että sieltä tuli onneksi hyvät apurahat ja mä olinkin sitten sen seuraavan kevään niin apurahoilla tällä työhuoneella ihan treenasin vaan. Sitten kesällä alkoi keikat vähän aukeamaan ja siitä se pikkuhiljaa sitten lähti. Kunnes taas tuli jouluna, sitten tuli taas stoppi, mutta siinä oli onneksi sen verran niitä
töitä kuitenkin välissä, että sai pikkusen kerrytettyä kassaa. Ja olinhan mä siis muusikkojen liiton, kuulun tuohon työttömyyskassaan siellä, niin olin siis ansiosidonnaisella. Mm. Että siinä se toimeentulo meni. Et sitten tietysti henkinen puoli on eri juttu. Että. Miltä se tuntui se, niin kuin mennä tämmöistä 8-4 virka-aikaa töihin? Että, Se oli kyllä silmiä avaava kokemus, koska siis tämähän oli mun ensimmäinen päivätyö. Niin, mä oon ymmärtänyt. Mä en ole tehnyt, että mä lähdin silloin pikkupoikana, lähdin Fajan humppabändin kanssa keikoille, ja mä en ole ikinä ollut missään työharjoittelussakaan enkä missään. Tämä oli ihan silmiä avaava kokemus kaikin puolin. Se, että tietää, että tulee toimeen ilman tätä ammattia, tätä muusikon ammattiakin, niin sehän oli henkisesti tosi hieno homma, koska sitten siinä vapautui semmoista tulosvastuullisuutta siitä muusikkona olemisesta, että ei tarvi aina olla täysillä miellyttämässä itseään tai muita, että voi välillä ottaa vähän rennomminkin, koska mä tiedän, että jos mä joskus teen jotain muuta, niin mä kyllä pärjään ja henkisesti voin ihan hyvin, vaikka en saiskaan tehdä muusikon hommia. Eli voi ottaa vähän rennommin tätä muusikon juttua. Niin, no se on hyvä, jos sinne on niin kuin tullut tämän suuntaisia niin kuin ajatuksia tästä, koska niin kuin, sehän on hyvä aina käydä vähän välillä kokeilemassa, että minkälaista se on niin kuin se elämä siellä toisella puolella. Kyllä, sitä perspektiiviä. Niin, ja se ehkä oppii arvostamaan sitten ehkä erilaisia asioita. Sehän se just onkin, ja kyllä oppii arvostamaan sitä, että saa tehdä taas niin, muusikon hommia työkseen. Niin, se on varmasti. Että ei ota sillain niin itsestäänselvyytenä tätä, että kaikkihan tämän osaa vaan. Sitä osaamisesta tuli mieleen, kun tuossa sanoitkin jossain sivulausessa, että treenailit täällä jonkun verran, eli Paljon, no ja. Niin, otetaan sekin vielä. Joo. Sen verran haluan siihen palata, niin mites paljon sä yleensä treenaat silloin, kun niin kuin, jos ajatellaan, että jätetään pois siitä se sun niin kuin, milloin sä oot ihan junnuna tai kun sä oot tullut opiskelemassa, niin nämä treenit pois, ja nyt kun sä oot tehnyt ammattia, niin kuinka usein sä niin kuin meet setin ääreen ja rupeat harjoittelemaan? Kyllä mä yritän päivittäin sitä tehdä, tosin päivittäin mä yritän tehdä, tosin sillä varauksella, että on päiviä, kun ei vaan yksinkertaisesti ehdi, että on muutakin elämää elettävänä, niin sitten täytyy priorisoida vähän sitä ajankäyttöä, jossa mä oon itse asiassa tosi huono. Ja sitten itse se treenaaminen, tai se mitä mä teen tällä työhuoneella, niin siitä kuitenkin tuntuu, että paljon aikaa menee myöskin siis niin kuin esimerkiksi ohjelmistojen opettelemiseen. Että just kun tekee freelance-hommaa, niin siinä on aika paljon sellaista biisien haltuunottoa ja lappujen kirjoittamista ja opettelua ja sellaista, mikä ei sitten ole niin kuin varsinaisesti sitä harjoittelua siinä niin kuin setin ääressä, vaan se on sitten ihan erityylistä työskentelyä. Mutta opettelua kuitenkin. Mutta sitten kun mä pääsen setin ääreen, niin mä haluan kyllä sillain, että siinä on se vähintään se 2 tuntia aikaa. Ja sitten siitä niin kuin ylöspäin, aina sinne niin kuin 6 tuntiin asti. Sitten mä huomaan, että mulla keskittymiskyky ei enää, se ei enää pysy. Niin kuin vasta 6 tunnissa. No se riippuu päivästä. Se riippuu ihan päästä. Saattaa olla 1,5 tuntiakin menee jo. Mutta kun mä tykkään siis, mun harjoitusrutiini, mä tykkään tehdä tosi hyvän lämmittelyn. Ja se lämmittelyssä mä tykkään käydä niin kuin noi perusliikeradat läpi, että ne pysyy siellä hermostomuistissa. Niin sitten siihen menee yllättävän pitkä aika, että siinä saattaa yhtäkkiä mennä tuntikin siihen, että mä vaan lämmittelen kaikki hermoradat taas. Tuossa on hyvä neuvo kyllä, tuo lämmittely on kyllä tärkeä juttu. Itsekin sitä harrastan, tosin mun lämmittely ei kestä kuin 15 minuuttia, mutta sekin on yhdenlainen. Mä en tekä ammatikseen, että mä aina vaan harrastan. Sulla on nopeammat hermot. Okei. No niin. Harjoittelusta sitten vielä vähän tässä. Todellakin sä innostut harjoittelusta sitten nyt korona-aikana. Elikkä kyllä. Oikein rupesit harjoittelemaan jotakin. Mitä sä rupesit harjoittelemaan? No siis sehän alkoi siitä, että mä ajattelin, että nyt mulla on kerrankin tämmönen puoli vuotta tässä
tiedossa, että on aika vähän hommia, ja sitä ajattelin, että nyt mä rupean käymään niin kuin perusteellisesti asioita, jotka on joskus jäänyt kesken, niin läpi, tekniikkaa esimerkiksi, ja siitä kävinkin sitten tosi paljon, ja sitten yritin niin kuin monipuolisesti käydä mahdollisimman paljon, että erilaisia kirjoja ja erilaisia metodeja, että tyyliin niin kuin Chesterin New Breedia ja sitten jotain Afro-Cuban Rhythms for Drumset ja tällaisia, ja sitten kaikkea syncopation sovelluksia, mitä on vuosien varrella kertynyt, ja vähän niin kuin virkistää myöskin sieltä niitä vanhoja, mitä on joskus tullut opeteltua ja unohdettua. Ja sitten kävi sillä tavalla, että mä näin semmoisen tuossa ravintola Tenhossa semmoisen Alder Ego-nimisen bändin keikan, jossa soittaa aivan loistava rumpali, jonka nimeä nyt en taaskaan sitten muista. Mutta Pekka laittaa sen nimen tähän. Me googlataan se jostain. Olen pahoillani, siis me ollaan jopa soitettu samassa bändissä aikoinaan. Ihan hävettää nyt, mutta siis kuitenkin no. Alder Ego näin ja se jats-ilmaisu, mikä hänellä on, kun se on vähän sellaista vapaampaa jatsia, niin se jotenkin aika koskettikin yhtäkkiä aika syvältä sillä, että kun oli niin monta vuotta soittanut niin kuin biittilähtöistä tavaraa itse, niin kun mä oon aloittanut soittamalla jatsia, siis se on ollut mun semmoinen ensimmäinen niin kuin oikein intohimo. Mä jopa silloin opiskeluaikoina niin kuin yritin päästä sitä opiskelemaan huonolla menestyksellä, mutta kuitenkin opiskelin sitä itse ja soitettiinkin tosi paljon jatsia. Niin sitten kun mä näin sen Alder Egon keikan siellä, niin siinähän kävi niin, että mun oli pakko homma itselleni tommonen jatsisetti. Että mä ajoin Millbrookin ohitteen näin semmoisen kulahtaneen ludarin setin siinä ikkunassa, ja missä oli niinku jatsikoot. Mä olin sillä, että mä kävelin saman tien sisään, mä sanoin, että paljon toi maksaa, kun toi ollut tossa varmaan 2 vuotta tossa ikkunassa. Niin mä ostin sen pois, ja sit mä rupesin harjoittelemaan niinku siis ihan beboppia, niinku sillä aika vaikeita nelirajakoordinaatiohommaa ja semmoista niinku melodista jatsin soittoa, ja yritin löytää semmoisen tietynlaisen niinku ilmaisun vapauden sitä kautta, mitä ei taas biittisoitossa niin paljon pysty tekemään. Koska se sanavarasto ja se estetiikka on niin erilainen biittisoitossa ja jatsissa, että niin se olikin ihan älyttömän mielenkiintoista, ja sit se on niinku edelleen semmoinen, mitä mä teen niinku niin usein kuin mä vaan ehdin ja pystyn, niin yritän niinku tavallaan sitä semmoista vapaampaa ilmaisua myöskin pitää yllä. Ja näitä mä oikeastaan niinku puoli vuotta treenasin niinku, no siis mä tulin aamulla tänne työhuoneelle fillarilla ja olin sit niinku iltaan asti. Et välillä oli pitkiä päiviä, että mä sain tehtyä niinku 6 tuntia ihan tosi intensiivistä harjoittelua. Välillä oli sellaista, että ei lähtenyt yhtään, mutta semmoisia ne on ne päivät. Niinhän se on, ja ne poikkeaa kyllä paljon toisistaan. Niin. Mitä sä oot mieltä siitä, niin kun ajatellaan, että ikää kun rupeaa tulemaan, niin miten se harjoittelu muuttuu siinä iän myötä? Eli jos ajatellaan, kun sä oot parikymppisenä löytänyt juttuja ja treenannut, niin treenaatko sä nyt jotenkin eri tavalla, kun sä oot vähän kasvanut vanhempana? No, varmasti treenaan ihan eri tavalla. Että silloin kun mä opiskelin Bobjatskonsalla, niin mulla oli tuossa Korkeavuoren kadulla siinä erottajan paloaseman kellarissa siellä pommisuojassa niin treenikämppä, ja mä muistan, että ne päivät oli siis aivan hullun pitkiä. Mä olin päivällä, mä menin 9 kouluun, siis koulusta suoraan sinne treenikämpälle, ja mä olin joskus 11-12 aikaa illalla himassa. Ja mä tein siis koko aika sieltä. Että eihän siinä mitään järkeä ollut silloin. Mutta silloin piti vaan saada niinku soitettua mahdollisimman paljon. Ja sitten kun sitä informaatiota tuli joka paikasta, kun on, no Ogeli vaan on ihan sairaan hyvä koulu, ja siellä oli ja on tosi hyvät paikat. Ja sitten sitä materiaalia ja sitä opettamisen perinnettä on siellä niin paljon. Niin kun sitä vaan tuli, niin sitä imi koko aika. Ja sitten musta, no totta kai nuorena varmasti niin kuin tietyt asiat jää kaaliin paljon nopeammin. Ja sitten kun se innostuminen siitä, että oppii jotain, niin se ruokkii sitä ruokahalua, että haluaakin koko aika enemmän. Ja ehkä nyt sitten niin kuin vanhemmiten se on siirtynyt enemmän semmoiseksi niin kuin
jonkinnäköiseksi tarvepohjaiseksi harjoitteluksi, että huomaa, että okei, tämä asia nyt ei toimi, tälle pitää tehdä jotain. Esimerkiksi just tämä vapaa-ilmaisu. Hmm. Oli semmoisia, mä luulen, että se saattaa niinku, se mielenkiinto siitä kohtaan ehkä olla, tai tuli mulle ehkä varmaan semmoista kautta, että oli jotain keikkoja, missä olisi pitänyt vaikka soittaa sooloja, joka on aika vapaata ilmaisua. Ja sit mä niinku kuvittelin, että kun mä olin soittanut nuoruusvuosissa niistä jatsia ja soittanut paljonkin sooloja, että kyllähän tää lähtee tästä näin. Mut sit kun se ei lähtenytkään, niin sit tuli semmonen, että mikä tässä nyt mättää. Niin. Mut sit mä huomasin, mä menin analysoin vähän taaksepäin ja huomasin, että mä olin vaan sitoutunut siihen tietynlaiseen boksiin soittaa poppimusaa. Niin sitten se oli vähän niinku kadonnut. Ja sit se oli se tarve siihen, että nyt yhtäkkiä rupesikin kiinnostaa ihan älyttömästi tämmönen vapaampi ilmaisu. Okei. Eli se on ehkä muuttunut semmoiseksi tarvepohjaksi. Tai sitten just joku, että on joku keikka ja sanotaan, että se on vaikka isolla energialla. Esimerkiksi aina kun me lähdetään Poetsien kanssa keikalle, niin kyllä mun on pakko semmoinen kuntokuuri siinä pitää ennen niitä keikkoja, koska ne on niin kuin fyysisesti aika raskaita keikkoja. Ja myöskin se matkustaminen on raskasta. Mm. Niin siinä on pakko olla sillä, että kroppa on kunnossa. Ja tietysti vanhemmiten, niin sitä huoltotyötä pitää tehdä vähän enemmän, koska ei se kroppa palaudu siitä sitten niin älyttömän nopeasti. Mitä paremmassa kunnossa on sinne rundille lähettäessä, niin sitä helpompaa sillä rundilla on palautua niistä keikoista. Aivan. Ja no. ehkä myöskin päämäärätietoisempaa on se. Mm. Joo, just. Eli nyt sen verran vielä palaan siihen, kun itse on huomannut, mulla kun on noin 40 vuotta kokemusta rumpujen soittamisesta niin kuin harrastajapohjalta, ja minkälaista se harjoittelu on ollut silloin nuorena ja mitä se on niin kuin tänä päivänä, niin mun kohdalla on tapahtunut ihan todella niin kuin iso muutos. Joo. Kiitos tietenkin siitä sinullekin, koska mä oon käynyt sun luona hyvässä ohjauksessa täällä näin, niin sekin on varmasti jeesannut tosi paljon, tai varmaan ehkä suurimmaksi osaksikin sen ansiosta. Mutta niin kuin, siihen on tullut semmoista tietynlaista niin kuin malttia siihen harjoitteluun, tiedätkö, että ei ole niin kauhean kiire saada esimerkiksi jotain nopeuttavaa, niin. Vaan keskittyykin enempi vaan siihen, että saisi sen kuulostamaan hyvältä. Niin onko tämä niin kuin semmoista, mitä esimerkiksi voisit ajatella, tapahtuuko sulle esimerkiksi tämän tyyppisiä juttuja, vai onko tämä vaan niin kuin harrastajan? Niin kuin? Ei ollenkaan, siis kyllähän toi niin kuin just se päämäärätietoisuus siinä harjoittelussa. Se viittyisi ehkä siihen, joo. Että just se, että jos esimerkkinä, jos vaikka on 2 tuntia aikaa, niin sit se 2 tuntia rakennetaan sillä tavalla, että se käytetään mahdollisimman hyvin hyödyksi, että on tietty aika tiettyä harjoitusta. Just. Ja sitten tietty aika palautumista. Ja, että siinä on joku rakenne siinä harjoittelussa. Että se ei ole vaan sellaista, että mennään ja sitten soitellaan jotain. 30 sekuntia täysiä. Ja sitten onkin sillä tavalla, että huhhuh. Vaan että siinä on selkeä rakenne siinä harjoittelussa ja päämäärä, että miksi sitä tehdään, sitä harjoitusta. Että se, mitä sunkin kanssa silloin aluksi katsottiin, niin mä muistan, että oli niitä tunteja, että kun me hinkattiin jotain yhtä juttua tosi pitkään. Mm. Että me toistettiin jotain asiaa ja toistettiin ja sitten huomaa, kun rupeaa niin kuin tulee korvista savua. Että keskittymiskyky on jo niin siinä tapissaan, että ei enää, aivot ei enää haluaisi ottaa mitään vastaan. Mut se on ehkä just se raja, mikä pitää niinku etsiäkin, että ajaa tavallaan sen aivot siihen vastaanottotilaan. Ja sitten sillä pitkäjänteisellä ja päämäärätietoisella hyvin rakennetulla harjoittelemisella. No mä tiedän, että varmasti katsojissa paljon tämmöisiä samanlaisia soittajia niin kuin allekirjoittanut, eli harrastaa ja innokkaasti harrastaa ja haluaisi harjoitellakin, niin tuossa on hyvä neuvo kyllä, että tämmöisiä päämäärätietoista ja suurin piirtein 2-3 tunnin mittaisia harjoitussessioita aina kun tekee, kyllä. Niin se vie varmasti eteenpäin. Hyvä rakenne harjoituksiin ja sitten semmoisen jonkinnäköisen harjoituspäiväkirjan pitäminen. Joo, se pysyy, siitä näkee myöskin, että miten kehittyy. Joo, sekin on muuten semmoinen, mitä mä oon myös käyttänyt nyt viimeisen 2 vuoden aikana. Joo. Ja se on kyllä ihan merkittävä juttu. No joo, siirrytään seuraavaan asiaan. Hyvä lisäntö. Tämä on kyllä hieno tämä sun paikka. Tämä on kyllä ihan käsittämättömän hieno. Tämä onkin sillä lailla harvinainen, koska nämä muuthan on rakennukset tässä ympärillä, niin nämä on tämmöisiä vähän erityyppisiä. Tämä on tämmöinen
mikähän tämä on ollut aiemmin, silloin kun tämä on ollut sairaana. Eli sen verran, niin, että niin me ollaan tosiaankin Lapinlahden sairaala-alueella, joka on nykyään ihan muussa käytössä, eli Helsingissä. Tämä on nykyään tämmöinen luovien alojen niin kuin tämmöinen keskittymä. Siri. Tässä on Helsinki. No niin, olemme siis Helsingissä. Sirikin muisti sen meille. Jätetään tämä. Niin siis luovien alojen keskittymä tämä paikka. Joo. Joo, kyllä. Eli täällä on paljon taiteilijoita ja kuvataiteilijoita vissiin ja muusikoita ja ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten tuo iso päärakennus, mikä on tuossa merenrannassa, niin se on täynnä taiteilijoita. Ja sitten on erikseen tämä sun paikka tässä vieressä. Kyllä. Joka on tässä samalla alueella, mutta tämä on tämmöinen vähän erilainen rakennus. Niin onko sulla mitään tietoa, mitä tässä on silloin aikana ollut? No siis tämähän on, kun tämä on rakennettu, tämähän on Engelin suunnittelema tämä koko kokonaisuus, päärakennus ja nämä pienemmät rakennukset ja myöskin tämä puistoalue. Niin aikoinaan siis tietysti oli henkilökuntaa tuossa sairaalassa aika paljon, niin tämä on sairaalan puusepän vanha asunto. Aijaa. 1800-luvun loppupuolelta. Ja hirsirakennus, joka tietysti on aika kiva, mutta tämä on myöskin aika lailla yritetty säilyttää alkuperäisessä kuosissa, että tämähän on siis museoviraston suojelma. Rakennus. Ja syy, minkä takia mä oon tässä enkä tuossa päärakennuksen puolella, on tietysti se, että näistä tulee aika paljon meteliä näistä rummuista, kun niitä soittaa. Ja mulla silloin, kun mä tähän pääsin, niin kerrankin kävi siis semmoinen säkä. Niin kuin todella, todella kova tuuri kävi. Et mä asuin tuossa Kampissa, tuossa ihan Mekelinin kadun toisella puolella, ja koiran kanssa tuli käytettyä tätä puistoa, että käytiin täällä lenkillä, koiralenkillä, ja sitten tänne oli just ruvettu silloin tekemään tämmöistä niin kuin vapaaehtoistoimintaa, että kun sairaalatoimintahan on loppunut jo 2008 vuodesta, niin sitten oli just tosiaan tehty semmoista vapaaehtoistoimintaa, ja ne oli avanneet tuohon semmoisen pienen kahvilan tuohon päärakennukseen. Se oli muuten aika tyhjillään vielä. Ja meni siihen sitten koiran kanssa niin munkkikahville, ja viereisessä pöydässä oli vapaaehtoisten kuukausikokous. Ja kuuntelin sivukorvalla, että ai, tämmöistä hommaa, että tää ruvetaan pyörittämään. Ja niillä oli kaiken näköisiä taidetapahtumia ja konsertteja ja mitä lie niin kuin suunnitelmissa siinä. Ja sitten sen jälkeen, sen kun oli syönyt ja se kokous oli loppunut, niin sitten menin vaan sille toiminnanjohtajalle sanomaan, että päivää. Että olen tämän niminen ja tämän niminen, teen tällaista hommaa työkseni, että jos joskus tarvitsette apua esimerkiksi niin kuin konserttien järjestämiseen, oli se sitten minkälaista vaan, niin mielelläni autan, koska asun tuossa ihan vieressä. Ja tämä on mun mielestä mahtava tämä koko idea, että tämä on otettu luovien alojen käyttöön. Ja sitten tehtiinkin pari konserttia sillä, että mä toimitin sinne tekniikkaan ja kävin vähän miksaamassa sitä. Tai niitä konsertteja. Ja sitten mä sitten satuin sitten ohi mennä vaan kysymään, että mitäs tässä puurakennuksessa on, mikä on tässä pihapiirissä. Että mitä täällä, niin ne oli, että ei täällä ole mitään, että tää on tyhjillään, että kuinka, niin mä sanoin, että mä oon etsimässä työhuonetta, että mä asun tuossa ihan vieressä, että tää on ihan ihanteellinen sijainti työhuoneelle. Ja sitten asiat meni eteenpäin ja allekirjoitettiin vuokrasopimus, ja onkohan mä tässä nyt sitten, tää on varmaan 7. vuosi, kun mä oon tässä nyt. Nyt tässä tilassa, että mulla on tässä kaksi huonetta, tässä on yhteensä ehkä noin 44 suurin piirtein. Et mulla on tuossa alivuokralaisena on meidän Anna Puun miksaaja, joka siinä sitten tekee omia juttuja, ja sitten mulla on tää huone itselläni. Ja meillä menee aikataulut sillä just hyvin ristiin, että että ei tarvitse juurikaan miettiä, että miten toinen on täällä. Ja sitten tuossa seinän toisella puolella niin siinä on yksi laulunopettaja ja matonkutoja, ja sitten tuossa on kirppis ja käsityöpuoti vielä tuossa toisella puolella. Mutta tässä on mahtavaa, kun tässä saa soittaa
24-7 niin paljon kuin huvittaa. Ja kerrankin on semmoinen, että tuntuu, että on ihmisten ilmoilla tekemässä töitä, eikä jossain pommisuojassa jossain maankaan. Niin kuin yleensä on. Niin, ja sitten tietää myöskin sen, että mä en häiritse ketään. Että aina kun tähän on tullut joku uusi, niin mä oon mennyt heti esittäytymään ja sanomaan, että hei, mä teen tämmöistä ja tämmöistä hommaa tässä, että siitä tulee ääntä. Että jos rupeaa häiritsemään, niin tuu heti sanomaan, niin sitten yritetään löytää joku kompromissi. Mutta mä oon saanut olla kyllä niin kuin kaikki vuodet tässä ihan rauhassa, ettei kukaan tullut. Päinvastoin jopa niin kuin naapuritalostakin on tullut sanoa, että tosi kiva, kun siellä on niin kuin toimintaa. Että se on ihan mahtavaa. Että onhan tää ihan tosi ainutlaatuinen paikka kyllä. Se on juurikin sitä. No miten tää sun niin kuin käytössä soveltuu sit kaikkeen äänittämiseen esimerkiksi? No siis, täällä kuitenkin äänittelet jonkun verran. Joo, kyllä mä tässä äänittelen aika paljonkin. Tää on niinku... Tämä on vähän semmoinen kompromissi nyt tämä tila, että korkeuttahan tässä on aika paljon ja tuon kattopahvin jälkeen siellä on vielä monta kymmentä senttiä vielä ennen kuin tulee tuo yläpohja tuolta. Niin korkeutta on aika paljon, mutta syvyyttä saisi olla niinku rumpujen soittoon nähden niinku aika paljon enemmänkin. Et huomaa, että jos tosi lujaa soittaa, niin sit vaan se ääni ei vaan pääse niinku aukeamaan. Ja sitten tässä on se myöskin kompromissina, että tuossa takana, missä mulla on tuo äänityspiste, niin kuin näkyy, niin mä oon tehnyt tommosia niin kuin ääniseiniä tonne. Että tuossa on siis kaksi villalevyä puurungon välissä puristettuna kankailla. Ja noita on aika paljon. Ja sitten on kaksi villapaalia tuolla ton Moltonin alla, niin bassotrappinä. Ja syy on se, että mä teen jonkin verran miksauksia tässä myöskin. Okay. Niin sitten jos mä en olisi yhtään akustoinut tätä, niin tää olisi aika elävä huone. Mut sitten tavallaan mä vien sitten tuolta rumpujen soinnilta myöskin pois, koska totta kai ne imee myöskin tätä akustista ääntä. Tässä on vähän joutunut hakemaan semmoisen kompromissin, että mikä tähän toimii. Mut nyt kun on näin monta vuotta tässä tehnyt, niin mä tiedän, että mikä tässä toimii ja mikä tässä ei toimi. Ja mulla nyt ihan uusimpana pitäisi joku päivä tässä nyt vaan saada aikaiseksi, mutta tässähän on siis koko talon mittainen ullakko tuolla, joka on tyhjää tilaa hirsiseinillä. Niin mulla on tuossa valmiiksi piuhatkin tonne yläkertaan ja mun pitäisi vaan viedä sinne stereobari ja kaiuttimet, niin mä saisin reampattua sen tilan sieltä omaan käyttöön, mutta sitä ei ole vielä en ole ehtinyt tekemään. Okay. Mielenkiintoinen. Joo, kyllä. Kyllä joo. Mutta tälleen siis maallikkona ajattelen, niin yhtäkkiä ei kyllä tule mieleen, että mikä hyöty sellaisesta on. Mutta niin, no se on se hyöty on se, että mä saan semmoisen luonnollisen tilasoundin sieltä okay. ullakolta. Eli sit mä ajan sieltä niistä kaiuttimista sitä, mitä mä soitan tässä näin ja sitten äänitän sitä samalla siellä stereoparilla. Eli vähän niin kuin room-mikitys, mutta se on eri, kyllä. Eri tilassa. Joo, tavallaan vien tämän rumpusetin soundin niillä kaiuttimilla sinne yläkertaan ja äänitään sen tilan sitten siellä. Mutta se pitäisi vaan tehdä, en ole vielä vaan ehtinyt tekemään sitä. Mutta kuten sanottu, niin siis tämä toimii tähän muun tarkoitukseen, tämä toimii kyllä tosi hienosti. Ja sitten kun tämä miljöö on tämmöinen kuin on, että mulla on tästä puistonäkymät ja meri pilkottaa tuolta, niin onhan tämä ihan. Että sit kun rupee vähän taas vanne kiristää päätä, niin ei tarvitse kun mennä tuohon puistoon merenrantaan kävelemään, niin kyllä se helpottaa, joo. Palataan hei sen verran taaksepäin. Mä haluan kysyä sulta, koska me tunnetaan toisemme jo pidemmän ajan takaa, mutta sä oot antanut mulle paljon hyviä neuvoja ja hyviä niin kuin rumpujen soittoon liittyviä neuvoja, niin käykö sulla oppilaita? Opetatko sä niin kuin ketään? Onko sulla niin kuin opetusta? Joo, kyllä mulla käy kyllä yksityisoppilaita ja siis saa ihan ottaa yhteyttäkin. Ja voidaan laittaa vaikka. Joo, laitetaan toho. Joo, siitä. Eikö toho? Ai siinä, joo. Niin siis kyllä mä ihan mielelläni opetan, että mä opetin aikoinani muutamassa musiikkikoulussa niin kuin vähän pidempiäkin pätkiä, mutta sitten muut työt vei vähän mennessään, niin sitten se on vähän jäänyt. Mutta ihan tosi mielelläni annan kyllä
neuvoja ja vinkkejä ja semmoisia niin kuin täsmäiskuja, että muutaman tunnin paketteja, koska siinä sitten pystyy ehkä lukemaan sen oppilaan ekaksi, että mitä oppilas kaipaa, ja sitten mä pystyn ehkä antamaan sen oman näkemykseni, ja sitten oppilas saa päättää, että, kyllä, että tykkääkö siitä ja haluaa käyttää vai ei. Niinpä just, juuri näin. Semmoinen perustuu vapaaehtoisuuteen. Kyllä, kaikki. Kyllä, just näin. Just että tota, niin varsinkin kaikki semmoiset seniorit, joilla on niin kuin esimerkiksi meikäläinen, niin jos teillä on jotain tekniikkaongelmia esimerkiksi, niin mä oon päässyt omista tekniikkaongelmista suht hyvin eroon kyllä Jari-neuvoilla, että voin antaa lämpimän suosituksen. No niin, hei tota, Jari. No, tota, Pekka. Fanitatko sä mitään bändejä? No. Tai tykkäätkö sä niin kuin sillä, että sä esimerkiksi ostasit niiden levy? Joo, siis on bändejä kyllä, mitä tulee seurattua, ja sitten on bändejä, mitä haluaa tukea sillä tavalla, että ostaa vaikka LP:n. Mm. Et mä oon ollut tosi pitkään teinivuosista lähtien rankka Egotrippi-fani. Et mun mielestä siinä bändissä, tai siis mulle se bändi edustaa semmoista tietynlaista popmusiikin neroutta, missä yhdistyy hienot harmoniat, mahtava soittaminen, mahtavat melodiat ja sanat ja sitten ehdottomasti lauluharmonia ja laulaminen. Se on niiden, se on kyllä ihan loistava bändi. Ja ne on semmosia, mitkä puhuttelee mua tosi paljon. Ja siis onhan tietysti muitakin bändejä, että aikoina niin äidin ja isän levyhyllystä, niin Queen ja Beatles ja varsinkin se Queen on ollut niin kuin aina mulle semmoinen säväyttää hyvin paljon. Mutta tämmöiset, jotka on niin kuin aktiivisia, niin Egotrippi tuli ensimmäisenä mieleen. Se onkin hyvä bändi. Se on. Ja tuota, niin mullekin se on kolahtanut jo siitä ajasta, kun tuli lento. No mutta kuitenkin. Kyllä. Niin, tuota, kyllä. Unihiekkaa, jossa itse asiassa rumpuja soittaa Mikko von Hertz. Mikko von Hertz. Kyllä. Von Hertz katsoisi laulaa. Niin. Ja kitaristi. Ja tota niin, niin. No siitä sitten tietenkin päästään siihen, niin minkälaisella korvalla muusikko kuuntelee sitten muiden tekemään musiikkia, että onko se kovin kriittinen se arvoa aina vai osaako siihen suhtautua, että onpa hyvää musiikkia? Sanotaan, että se, mä yritän olla kritisoimatta sitä mukaan, mutta väistämättä se analysointi alkaa heti, kun biisiin lähtee jälkeen, koska kun on opiskellut sitä musiikin rakennetta ja niitä palikoita, mistä se syntyy, niin sitten rupeaa tunnistamaan. Ja sitten tietysti kun kuulee biisin, niin sitten automaattisesti korva rupeaa tunnistamaan niitä rakennuspalikoita. Ja tota, sitten se on niinku omasta estetiikasta ja kuuntelutaustasta kiinni, että mistä sitten pitää. Että tota, tietynlaiset musajutut vaan sitten kolahtaa paremmin kuin toiset. Mutta siis se semmoinen analysointi on kyllä väistämätöntä, että se tulee kyllä aina päälle. Mutta se, mä luulen, että se on melkein missä tahansa, oli se sitten kuvataide tai tota, vaikka tanssitaide tai teatteri tai mikä vaan. Jos on sen alan ammattilainen ja tietää niistä sen, jos ne rakennuspalikat, niin aina sitä analysoi. Et se, siinä mielessä on niinku ihan mahtava välillä, jos mä en tiedä, mä en niinku tajuu, tai siis en tiedä kuvataiteesta juurikaan, mitä mä en ikinä opiskellut sitä. Niin musta on tosi kiva käydä museoissa. Ihan vaan sen takia, kun en mä tajuu niistä yhtään mitään. Mutta se onkin se semmonen, vaan se tunne, mikä sieltä tulee, joka onkin vähän erilainen kuin se, että silloin kun kuuntelee musiikkia. Ja sama musassa on niin kuin mun puoliso, niin hänen sukujuurensa on Palestiinassa, niin sieltä on tullut tosi paljon sellaista arabimusaa, mitä ei olisi muuten tullut kyllä ikinä kuunneltua, niin siinä on tiettyjä asioita tietysti, mitä pystyy tai analysoi, mutta sitten taas tosi paljon sellaista, mistä ei niin kuin, ehkä välttämättä ole niin paljon tietoa. Niin siitä on tosi kiva kuunnella, kun sieltä tulee tavallaan uusia asioita. Aivan. Vähän eri näkövinkkelistä tavallaan. On.
No miten sitten, niin kuin, jos ajatellaan, mä tiedän sen, että me ollaan keskusteltu sun kanssa tästä ennenkin, mutta jos mä puhun vaikka Steely-Danista, niin, niin se ei taida ihan sun suosikkibändi kuitenkaan olla. Ei joo. Se ei ole sillä lailla kolahtanut, niin kuin esimerkiksi mä oon tykännyt siitä aina. Ei se ole kolahtanut, ja se ei tarkoita sitä, ettäkö mä pitäisi siitä. Mm. Mun mielestä se on tosi hyvin tehtyä musaa, mutta joku siinä on vaan, mikä ei niin kolahda mulle. Niin. Et siinä on myöskin harmoniat ja siinä on hyvin soitettu ja hyvin laulettu. Ja siinä palikat on kyllä niin hyvin järjestyksessä. On. Ehkä siinä on jopa se, että siinä on liiankin hyvin järjestyksessä. Onko se liian kliinistä? Niin. En mä tiedä, onko se liiankaan kliinistä, mutta en mä tiedä. Se ei ole vaan ikinä mulle kolahtanut se. Tämmöistä tämä on. Niin. Onneksi musiikissa voi niinku itse valita sen, että mistä tykkää. No ajattelepa tykkää. Sitä, jos yhtäkkiä kaikki tykkäisikin yhdestä musiikista, niin sitten olisi aika vähän töitä. Tämä on rikkaus vaan. Kyllä, on erilaisia on mielipiteitä sitä. Ja noita tykkäämisen kohteita. Aivan. No hei, siirrytään vähän eteenpäin jutuissa. Eli onko sulla jotakin, kun rumpalismiehenä olet ja keräät aina hienoja rumpuja. En minä mitään kerää. Hienoja symbaaleita ja erikoisia vehkeitä ja todella hienon näköinen Taman rumpusetti tässä. Niin onko sulla jotakin suosikki virveliä tai jotain rumpusettiä tai vastaavaa? Mistä todella tykkäät? No, mistä et luovu ikinä? On siis, ja itse asiassa, mä en tiedä, ehkä tästä on sunkin kanssa ollut puhetta, mutta aikoinaan teini-ikäisenä ajettiin isän kanssa Espooseen ja ostettiin semmoinen keltaisen pörssin ilmoituksen perusteella semmoinen Prelier-rumpusetti marmoripinnoitteella, joka osoittautui sitten semmoiseksi 60-luvun Premier-setiksi, missä oli tämmöinen valkoinen helmiäispinnoite. Niin sillähän mä soitin teini-ikäni kokonaan. Et se on rakas mulle ihan niinku muistakin syistä, että siinä on paljon elettyä elämää sen rumpusetin kanssa ja siitä en kyllä sitten luovukaan ikinä. Mutta se on nyt ollut vähän sillä lailla varastoituna. Ei ole sitä, se on tietyn tyylinen setti, että se toimii tiettyihin musahommiin hyvin. Mutta mähän olen siis soittanut Tamalla 2004 vuodesta ja itse asiassa mainitsin symbaalilla myös. Elikkä siitäkin on aika hemmetin pitkä aika. Ja niin mä oon ollut kyllä enemmän kuin tyytyväinen niin kuin kaikkiin, mitä Tama tekee ja mitä Mainu tekee. Ja se semmoinen tuki, mitä mä oon saanut, koska en oo heidän mittakaavassa mitenkään merkittävä artisti, niin siltikin se, että siellä esimerkiksi Poetsin rundeille, niin mulla on Euroopan A&R, siis eli Taman A&R Euroopassa, joka hoitaa artistien asioita, niin mä lähetän sille sähköpostin ja sanon, että tässä on mun kiertuepäivämäärä, että mä tarvisin vaikka Saksaan setin ja sitten tässä on mun rumpuraideri. Niin sieltä tulee yleensä niin kuin viikossa vastaus, että joo, että me järjestettiin täältä ja täältä Backline Rental-firmalta sulle näillä spekseillä oleva setti, käykö? Mä todellakin käyn. Ja siis niin kuin puhutaan, että niillä on kuitenkin niin kuin Stuart Copeland Poliisesta ja Lars Ulrich Metallicasta, niin sitten ne jaksaa panostaa kuitenkin tämmöisiin tosi pieniin artisteihin, niin kyllä hattu nousee päästä ja ei ole ikinä ollut mitään valittamista kyllä Taman, eikä myöskään levytukun kanssa, että kaikki on kyllä toiminut niin, kuin niin hienosti. Mutta kun puhutaan, niin kuin, en yleensä, että siis mähän en keräile rumpuja, nämä on kaikki mulle soittokamoja. Että mulla saattaa olla joku vanha virveli, mihin mä oon ihan surutta laittanut vaikka uuden koneiston, koska mä on semmosia harvinaisuuksia tietysti, mihin mä en halua koskea enkä kaiota. Se on ihan, totta kai pitää arvostaa sitä, että jos joku soitin on harvinainen yksilö. Mutta mä en omista sellaisia soittimia. Että varmaan ehkä keräilyarvoltaan tällä hetkellä niin kuin korkein vanha soitin, mitä mulla on, niin on toi 64-vuoden Acrolite. Aivan. Mutta siihenkin mä oon vaihtanut uuden koneiston, koska niin, siihen menee se. Meinasin just kysyä, että onko orkkiskoneisto. Ei, kun se oli ihan paskana se orkkiskoneisto, niin mä vaihdoin sen nykykoneiston, sen Ludarin. Joo. Päivitetty versio, missä on sama reikäväli, ettei tarvinnut porata mitään, mutta se on varmaan niin kuin vanhoista kamoista ehkä se arvokkain, mitä mulla on. Et ei mulla hirveästi arvokkaita kamoja
niin kuin vanhoja ole, mutta on tietysti suosikkeja. Ja sä oot myynyt hulluna mulle yhden virvelin, joka on ihan mun käyttöesineistä parhaimpia, mikä tulee sitten tietysti olemaan myöskin vintagena kallis. Ja myöskin harvinainen, koska näitähän ei siis tehty kovin paljon. Ja tää on tämmönen... Joo, siinä on se väri. Väri on semmoinen poikkeuksellinen tossa mielessä. Tällä värillä ei varmasti oo monia. Ei ookaan. Tämä on siis tota Taman Star-sarjan Zebra Woodista tehty Solid Shell virveli. Ja tota, tässä on vielä tämmönen inlay, joka on ihan hemmetin hieno, mutta siis tämähän on jotain, tämä Zebra Wood, joku tämmönen afrikkalainen kova puu, käsittääkseni. Mutta kuitenkin ei ole ihan se tyypillisen puu, mistä tehdään rumpuja. Sitten kun tämä on Solid Shell, eli tämä on yhdestä laudanpätkästä tota, laitettu ympyräksi. Nippuu. Niin tota, tää on kyllä ollut aivan järkyttävän hyvä virveli. Ja siis kiitos, että myit tämän mulle, koska tota, ole hyvä. Ole koska tää on kyllä ollut, niin, ollut käytössä aivan siis ihan laidasta laitaa. Joo, ja näissähän on vielä nämä Star-kamat, virvelit lähinnä ja rummut, niin nehän on Japanissa tehtyä. Joo, tavaraa. Elikkä niin kuin ne on vähän eri juttu kuin sitten ne muut. Kyllä. Koska... Joo, siis tavallaan on ollut, tämä perusti siis ihan uuden tehtaan Kiinaan. Tästäkin on aikaa tosi kauan, varmaan ehkä 15 vuotta. Ja siirsi tietysti niin kuin osan tuotannostaan sinne, mutta koulutti itse kaikki omat artesaanit siellä. Mutta sitten taas tämä Star-sarja on sitten sellainen, mitä tekee ne artesaanit, jotka on siellä Japanin tehtävällä. Nämä tehdään ihan 100% käsityönä Japanissa. Ja tota, siis onhan tämä ihan, tämä laatu on ihan järkyttävän hyvä. Se on hieno rumpu kyllä, että tota niin, myyt sen takaisin. En. Saat lainata kyllä, jos haluat. Okei, hyvä, tota, no sekin on kiva. Mutta siis tämä on ollut kyllä semmoinen, sit muistan kun sä toit tämän silloin joskus, kun sä olit ostanut tämän, niin tässähän oli vielä semmoista uuden karheutta. Että kun tämä on just, kun tämä on Solid Shell, niin se, kun se puu haluaisi kuitenkin olla siinä lautamuodossaan ennemmin kuin lieriönä, niin, niin tämä vähän asettui vielä, mutta mä oon tässä nyt soitellut ja vuosien varrellahan tämä on niinku asettunut aika paljon paikalleen, niin tota, on kyllä aivan järkyttävää. Joo, ja siis niinku näistä steampenteistä eli solid-rummuista, niin niissä on se ominaisuus varmaan kaikissa, mitä näitä tehdään. Että niinku se todellinen soundi tulee vasta ehkä vuosien päästä, kyllä, sitten, kyllä. Mikä siellä on niinku piilossa. Kyllä, ja huomaahan sen niinku joku vanhat Slingerlandin radiotingit, jotka on sen 60 vuotta vanhoja, niin, niin ne on jo asettunut. Että, ja siis huomaa ihan kyllä näissä vieläkin, esimerkiksi tämäkin virveli, niin tämä on ollut nyt mulla käyttämättä varmaan kuukauden verran, ihan vaan siis sen takia, että Ben Grafeltin viimeisemmällä Euroopan kiertueella, jossa tää rumpu oli mukana, niin mä vaihdoin lyöntikalvon rundin loppupuolella. Ja mä tein sen virheen, että mä vaihdoin pelkästään tämän lyöntikalvon. Elikkä tää alakalvo oli koko ajan kiinni tässä, jolloin se tämän rummun sisäinen jännite tietysti oli vaan tämän alakalvon varassa. Ja sitten kävi jotain, en tiedä mitä, että se jännite vaan sitten katosi siitä, niin se ei yhtäkkiä kuulostanutkaan enää niin hyvältä kuin se kuulosti siihen mennessä. Ja nyt mun pitäisi tehdä sillä tavalla, että mä otan kummatkin kalvot irti ja kiristän sen taas tasaisesti sen koko rungon tota noin, niin kireyteen. Sitten se ehkä sit se tulee varmasti takaisin se juttu, se soundi, mistä mä tästä tykkään. Mutta tämmönen oli yksi. Nämä on hienoja kamppeita. Joo, nämä on kyllä. Ei ole halpoja, mutta on kyllä hintansa väärtä ja kyllä. Sitten toinen lemppari asia, mitä tulee käytettyä yllättävän paljon ja yllättävissä tilanteissa, niin on tämmönen Meinlin 22-tuumainen Jazz China Ride. Ja tota, mä kutsun tätä lempinimellä Hääkeikka China. Hääkeikolla on tarvitaan China. Aina tarvitaan China. Hääkeikolla justiinsa kaikista paras. Mutta siis tämän kun ottaa laukusta pois, niin yleensä on vähän, jos
mitään tietoa symbaaleista, niin 22-tuumainen China niin herättää huomioita. Mutta siis tämän nerokkuus onkin siinä, että tämähän on, tämä on aivan tämmöinen niin kuin paperin ohut. Että yleensä kun tämän ottaa laukusta, niin tämä on vääntynyt tällainen mutkalle. Ja sitten se täytyy aina vääntää takaisin, joka on helpommin sanottu tehty. Noin. Nyt se pilasit sen. Ei nyt kyllä pilannut. Niin, siis tämä on tosi ohut. Ja sitten tässä on niittireijät, tässä on ollut niitit, jotka on sit lähtenyt multa jo kävelee. Mutta mä käytän semmoista Symbal Baconia, semmoista nartsaa tässä, mikä on, tuo sen niittisoundin siihen. Mutta tämä on niin ohkainen, että tässä on niinku, tätä voi käyttää krässinä, mutta sitten tässä on semmoista tosi raakaa rujoutta siellä alla. Ja sitten kun tämä on niin ohut, niin tätä voi saattaa tosi hiljaa, mutta sitten tarvittaessa lyödä ihan älyttömän lujaa. No, käytätkö sitä komppisoitossa vai? En juurikaan. Enemmän niin kuin aksenttisymbaalina. Voisi kuvitella, että näin ohut pelti niin kuin varovasti käskeen, niin se voisi niin kuin toimia. Toimii ihan sairaan hyvin. Ja sitten ne niitit tai sitten se symbaalpeikkon siihen, niin se tuo semmoisen suhinan sinne alle. Ja sitten tämä on 22 tuumaa, tämä soi aika pitkään, mutta se sointi on sillä aika hienovaraista, eikä kovin kova äänistä myöskään. Tämä on kyllä ihan naurettavan hyvä symbaali. Tuli mieleen semmoinen juttu nyt mä olin kerran kuuntelemassa, kun sä olit tuolla Arabian nuorisotalolla rumpupäivillä pitämässä klinikkaa. Ja oliko sulla tää pelti silloin, muistat sä? Oli. Tää oli mun mielestä silloin, joo. Sä taisit kyllä soittaa tuonne haikkaan ton Gravityn. John Mayerin Gravity. Soitiko sä haikkaan sen kompi vai soitiko tuohon? Se oli se oli taas sit semmonen 22 tuumainen jatsarjan medium ride, joka sittemmin on joutunut jo takaisin uuniin, koska siinä tuli niin pahat halkeamat, että se meni rikki, mutta siis samaa sarjaa kyllä. Mut siinä on mun mielestä tässä jatsarjassa on sitä semmoista luonteen piirrettä kyllä, just semmoista tiettyä kohinaa, mutta... No niin, eli äänityshommaa. Eli mikrofoneista, niin ylhäältä alaspäin tuosta lähdet nyt. Joo, tässä on mulla overhillä tommoset SC Electronicsin nauhamikit. Ja ne toimii tosi hyvin overhead-mikrofoneina kyllä, että niissä on vähän sellainen pikkusen, ei ole niin räiskyvä se yläkerta. Ja sitten kun tämä huone on aika pieni, niin tässä sit varsinkin symbaaleita, niin tässä tulee aika paljon. Joo. Niin noi toimii tässä huoneessa ja itse asiassa monessa muussakin huoneessa, ne on tosi hyvät mikrofonit. Niin ne on overheadeina. Sitten on haitsussa tommonen Shuren SM81, joka on ihan standardi, aika kirkas mikrofoni. Virvelissä nyt on tommonen uusi hankinta, tommonen Beyerdynamicin, mikäköhän mä en muista tämän mallia, mutta tommonen dynaaminen. Tää on, hetkinen, täällähän se lukee, M300. Ja mulla vaihtuu, silloin tällöin toi mikki, että sit siinä on 5-7 Shure, tai sitten Sennheiserin MD421. Vai 412. Vai 412. No mutta kuitenkin se musta. Joo. Onko sulla... Virvelissä alamikki. Virvelissä alamikki, ja siellä on tommonen Sennheiserin E604, eli tommonen klipsimikki. Ja sitten noi Tomi-mikit on itse asiassa vähän harvinaisemmat. Ne on Miettisen Miri aikoinaan hehkutti tommosia Yamahan mikkejä. Ja mä oon joskus nähnyt jossain 90-luvun alun Yamahan mainoksessa Modern Drummerissa, missä Dave Weckl mainosti noita mikkejä. Mut siis noita tehtiin vaan vähän aikaa. Dynaamiset mikit, ihan törkeän hyvät mikit. Tosi, noita ei hirveästi näy oikein missään. Ensinnäkin ne on rakennettu sillä lailla, että ne on niin tuommoista kunnon rautakuoret tuossa. Ja kaikki kiinnikkeet ja kaikki on kyllä niin kuin viimeisen päälle. Mutta ne on niin kuin vähän niin kuin 5-7 ja Sennheiserin MD421 niin kuin välistä. Tosi hyvät dynaamiset mikit. Basarissa on
siellä vaihtelee, siellä on AKG D112 tai sitten mikäköhän siellä. No nyt on toi Sennheiserin E602. Ja se on tuo sisällä nyt, mä oon oikein viimeksi äänittänyt semmoista, missä tarvii nuijan iskuääntä. Niin toi mikrofoni toistaa sitä, että sieltä tulee sitä semmoista napsua. Just. Tosi paljon. Ja sitten edessä on SE Electronicsin tuotannosta poistunut tommonen X1D mikrofoni, joka on tommosella titaanikapselilla. Elikkä, no nyt en muista, olikohan se taitaa olla toi Neumannin U67, semmonen legendaarinen mikrofoni, missä on titaanikapseli. Aha. Ne on yleensä kultakapseleita, niin tässä on titaanipinnote. Niin se on transienteiltä, eli iskuääniltään pikkusen nopeampi kuin tommonen normaali kultapäällysteinen kapseli. Niin se on mulla tuossa Basarin ulkomikkinä ja se on kans ihan uusi hankinta. Mä oon semmoista metsästänyt pitkään, mutta nyt sattuu eteen. Se on toiminut ihan tosi hienosti siinä. Sitten mulla on välillä täällä tilassa, niin mä oon etsinyt semmosia erikoismikkipaikkoja. Mä oon joskus laittanut, kun tässä on toi kakluuni tossa, niin sinne kakluuni hormiin jo tunkenut mikrofonin joskus kaappien sisään. Ja noista kulmista mä oon äänittänyt sillä lailla, että ne mikrofonit onkin niinku poispäin setistä, että ne on sinne kulmiin päin. Et tavallaan yrittänyt maksimoida sitä vähän sitä huonetta ja semmosia erikoisia heijastuksia, mitä tästä tulee. Mut siinä se mun niinku perusmikrofonikattaus on. No niin, no sitten sulla täällä miksauspöytä jonkun näköinen. Tai onko tää vaan tämmönen? Tää on itse asiassa vaan tää on tämmönen Behringerin tämmönen kontrolleri. Elikkä mulla oli tässä semmonen ihan valtava Amekin tiski, muistat varmaan. Se oli tosi hieno. Siinä oli Neven suunnittelemat kanavat ja siinä oli tosi hieno soundi, mutta se oli vaan tähän tilaan niin kuin aivan järkyttävän iso. Joo, sen mä muistan. Se oli kyllä. Se vei kyllä tämän tilaa aika huolella. Kyllä, kyllä. Ja sitten kun se virta lähtee laittoi päälle, niin se oli kuin kiuas. Lämmitti hyvin. Lämmitti kyllä tosi hienosti, joo. Mutta sitten mä myin sen pois ja mä pienensin tarkoituksella, että mä sain vähän tilaa tähän enemmän. Eli? Niin siis tää on siis periaatteessa niinku kontrolleri. Mulla tässä vaan niinku startti, stoppi, rekki ja sitten tietysti erinäisiä nappuloita, millä mä ohjaan Logickiin, joka on mun äänityssohta. Mulla on Pro Toolsi myöskin ja teen silläkin tarvittaessa töitä, mutta mä oon aina ollut Logic-miehiä. Niin tällä mä vaan niinku kontrolloin kanavia ja äänitystä, elikkä tota softaa. Et sinänsä toi, ei ole niinku, toi on vaan vähän monimutkaisempi hiiri. Aivan. Mutta tässä on se hyvä puoli, että mun ei esimerkiksi tarvitse tehdä tasosääntöjä hiirellä, vaan mä voin ottaa tästä faderista kiinni ja nostaa tasoja, joka on kivempi kuin voi kuunnella, eikä tarvitse katsoa sitä hiirtä koko aika, vaan voi vaan kuunnella ja nostaa ja laskea. Ja Genelenkin G2 nämä taitaa olla, mitkä mulla on tässä, ja sitten mulla on tuolla subbari tuolla pöydän alla, jonka mä saan sitten myöskin laitettua pois päältä, jos ei siitä tarvii. Ja aika tämmönen simppeli setup on tää äänityspuoli. Ja sit mulla on tuossa räkissä sitten se itse äänikortti. No niin. Elikkä tässä on nyt tää mun, sitten tää mun tavallaan tämmönen hardware-osasto. Elikkä mulla pyörii Mäkki, joka on menossa itse asiassa ihan tässä lähipäivinä tai lähikuukausina tässä näin uusintaan. Eli tulee uusi mylly, mutta tää on toiminut erittäin luotettavasti tähän asti. Ja äänikorttina on RME tämmönen Fireface UFX, joka on ihan törkeen hyvä äänikortti. Eli tässä on tässä on 4 tosi hyvää mikkietaria. Ja sitten sinne saa sekä analogisesti että digitaalisesti saa tuota takaa lisää kanavia kiinni. Ja sitten mulla on sen alla tämmönen ADDA-muuni, tämmönen Ferrofishin A16, mitä mä käytän digitaalisena patchbayna lähinnä. Ja se toimii niin, että
mulla on tässä kiinni kaikki esimerkiksi kompurat ja sitten kaikulaitteet, mitä nyt ikinä tuohon räkkiin haluaakaan laittaa. Ja sitten mä pystyn käyttämään sitä laitetta tuonne tietokoneeseen niin tämän ADDA-muuntimen kautta. Eli jos mä haluan käyttää vaikka tätä kompuraa virvelissä tai overheadissä, niin se menee tämän muuntimen kautta. Tarviiko aina olla joku muunnin noiden välissä, vai onko tämä joku, joka tekee vielä soundista niin kuin parempaa? Ei tarvitse aina olla muuninta, mutta siis se tavallaan se patch bane käyttäminen taas sitten toimii tuolla Logicissa tosi helposti. Elikkä sit mun ei tarvi, kun mulla on tää muunin tässä välissä, niin mun ei tarvi fyysisesti vetää piuhoja paikasta toiseen. Mä vaan teen sen digitaalisesti tuolla. Ja siis tässä äänikortissahan on tietysti muuntimet, koska se muuntaa sen samalla tavalla sen äänen digitaaliseksi. Mut sitten tää on se, mikä tuli sitten sen mikseritilalle, niin on tämmönen 500-sarjan tämmönen räkki. Elikkä ideana tässä 500-sarjassa on se, että on olemassa tämmönen niin sanottu räkki, tämmönen kotelo, mikä antaa virtaa ja sitten sieltä lähtee takaa sit suoraan piuhat. Ja sitten sä voit ostaa mitä tahansa 500-sarjan moduuleita siihen. Et nyt mulla on tossa Cranborn Audion Camden etuaste on basariin, sitten on Focusrite virveliin ja sitten on 4 Midaxen etuastetta, jotka sitten siinä on overheadit ja en nyt itse asiassa muista mitä muuta siellä on, mutta kuitenkin ja ideana on se, että mä voin tähän ostaa sitten vielä lisää ja ostankin noita lisää sitten tarvittaessa. Ja tosiaan siis kaikki suuret audiovalmistajat ja pienetkin tekee 500-sarjaa tommosia moduleita. Niin tällä mä sain niinku tavallaan sen ison tiskin etuasteet niin pienennettyä tähän räkkimaailmaan. Elikkä pieneni setupi huomattavasti. Ja tää on niinku se mun perus, että mä pärjäisin ihan pelkästään tällä äänikortilla ja sitten näillä etuasteilla. Kaikki muu oikeastaan vaan sit lisää. Et sit mulla on täällä putkikompura, sit tämmönen pari tai tämmönen Clark-tekniikin perinteinen kompura Expander-keitti Afexilta ja sitten vielä DBX:n kaksikanavainen kompura tuolla alhaalla ja sitten tässä on vielä 8-kanavainen tommonen etuaste, mitä sitten tarvittaessa, jos täällä joskus on enemmän soittajia, niin sitten sitä kautta sitten saadaan se mikrofoni vahvistettua tonne äänikortille. Mut hyvin simppeli setti kaikin puolin. No se näyttää siltä, että se on typistynyt aika pieneen verrattuna siihen vanhaan pöytään, mikä sulla oli. Että se oli kyllä. Ja tässä on vielä varmaan kaikkia vähän enemmänkin. Joo, ja sitten käytettävyys on itse asiassa parempi kuin siinä tiskissä. Että kun mä siirryn tosiaan täysin tonne digitaaliseen, että sit mulla on niinku analoginen puoli on tässä vaan tässä niin sanotusti ensivaiheessa, että kun se menee se ääni sinne äänikorttiin, niin se menee analogin läpi. Mut sitten hyvinkin paljon esimerkiksi miksauksesta ja kaikista ekvalisoineista ja myöskin kompressoineista, niin mä käytän Logicia, koska ne plugarit on vaan tänä päivänä tosi hyviä. Aivan. Jopa ne Logicin noi ihan sen softan mukana tulevat plugarit, niin ne on kehittyneet ihan törkeästi. Ne kuulostaa tosi hyviltä. Kyllä, kyllä. Jees, no mutta joo, tämmöstä on ammattimuusikon studio kama nykyään. Aika pieneen ne typistyy, mutta tämmöistä nykyaikana. Kyllä. Hei, Jari, oli tosi kiva käydä täällä tutustumassa. Kiitos Pekka. Tai siis nythän mä halusin tän näyttää myös kaikille katsojille tämän sun hienon paikan täällä. Mä haluan käydä täällä tutustumassa aikaisemminkin. Oli aika useitakin kertoja. Mutta tälle tutustuttiin nyt kameran välityksellä. Ja oli kiva täällä olla ja tämmöinen kiva kesäinen päivä tänään, aurinko paistaa, välillä vähän jyrähtelikin, mutta tämä on kiva päivä tämmönen viettää tämmöisessä hikisessä tunnelmassa. Mutta kiitos teille, kun olette olleet meidän seurassa, me kiitetään. Ja tässä sen verran vielä, kun puhuttiin matkalle rumpujen maailmaan, niin Niki Juusela ei ole nyt tässä tänään paikalla. Hän on todella kiireinen ollut omien siviilikiireittensä takia, mutta lähettää kaikille katselijoille
terveisiä, että kyllä täältä tullaan vielä takaisin, kun keretään. Ja tota niin, tämmöiset terveiset Nikiltä, mutta Niki on palaamassa, kun aika on sopiva. Hyvä, erittäin hyvä. Jes, ja kiitos Jari. Kiitos. Ja tota, jos tulee jotain kysymyksiä, niin ehdottomasti laittakaa sinne kommenttikenttään jne, niin Pekka sitten laittaa Juh. Ne mulle ja mä yritän vastailla mahdollisuuksien mukaan. Joo, ja laittakaa kysymyksiä. Ja menkää Jari rumputunneille, jos yhtään siltä tuntuu. Joo. Niin. Jari, mukava mies. jaridrummer.com. No niin, sinne laitatte mailiin, niin tota, sieltä sitten. Joo. Mutta hyvää kesää kaikille ja nähdään taas seuraavan videon merkissä. Adio. Moikka. Vittu, että Xanadu. Xanadu. Voitko vielä vetää kerran? Xanadu. Xanadu.